Kyllä sitä Suomessakin paksuja mäntyjä kasvaa. Tää yksilö on rauhoitettu Reposalmen rannassa täällä Helsingissä. Aika jötkäle. Isompi kuin mä. Sitten ei muuta kuin Reposalmen yli täällä Helsingissä jäällä. Melkein 20 astetta pakkasta, tammikuun viimeinen päivä ja aurinkoinen oikein keväinen fiilis, mutta jäätävän kylmää. Mennään käymään tuossa Vartiosaaressa ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Askelhan narisee tuossa kenkien alla mukavasti näin kylmän talvipäivän kunniaksi. Noin, päästiin Vartiosaareen, eli jääosuus selätetty. Tää Vartiosaari, tämähän on mainio paikka ulkoilla. Ei täällä palveluita varsinaisesti ole, että tarvitaan omat eväät ja juomat mukaan, jos sellaisia haluaa. Katsotaan mitä kaikkea täältä tänään löytyy. Tietyllä tapaa, kun täällä kulkee, näyttää aika ikään kuin pysähtyneen 1800-luvulle tai johonkin sinne kaukaiseen aikaan. Tää Vartiosaari-nimi, tämähän on saanut nimensä siitä, että täällä on korkeita kallioita, josta on aikanaan sytytetty tällaisia vartiotulia varoitukseksi kaupungin asukkaille siitä, että vihollinen lähestyy. Ehkä mä vähän liioittelin siitä 1800-luvusta. On täällä 1900-luvunkin taloja ja tekniikkaa. Mutta toisinaan on täällä asioita, paikkoja, mitkä tuo vanhan ajan mieleen. Kohta nähdään yksi. Täältä me lähdettiin, tultiin jään yli, otettiin tästä tiukka vasen, kaarrettiin tänne ja nyt ollaan tässä. Lähestytään metsäkirkkoa, parit portaat edessä. Siispä kirkkopolulle. Ehkä teistä moni ei tiennyt, mutta täältä todella löytyy tällainen avokirkko. Vaan tämä kyltti ei taida sanoa mitään, ellet ole tarkka ja avaa saranoita. Päästään Jatulin tarhalle ratkaisemaan kysymyksiä. Älä itsekään emmi käydä Jatulin tarhan käytäville, kun olet päässyt keskustaan, voit esittää toiveen. Näin sanoi johtaja Fagerholm harjoitteessa lapsille. Ja näin selvittiin kirkosta ja päästiin seuraavaan etappiin.
Nyt me suunnataan matkaa eteenpäin ja jatketaan tänne Vartiokalliolle siellä, missä niitä merkkitulia on aikanaan annettu. Siis Vartiokallio näköalapaikkaa kohti. Aika moni talvipäivän kävelijä täällä on käynyt polkua tallaamassa. Tähän on kehittynyt oikein tämmönen pitävä rakenteinen polku. Raikasta on. Siltareittiä, mitä on nyt rakennettu siihen. Suomessa meillä on monta asiaa, mistä on voinut olla ylpeä. Hyvä terveydenhuolto, koulutus, luonto ja totta kai se suomalainen sisu. Siitä hyvästä terveydenhuollosta, siitä en enää ole vakuuttunut, että se on sellainen ylpeyden aihe. Se on vähän murentunut. Mutta tästä luonnosta mä haluaisin itse pitää kiinni. Ja totta kai siitä sisusta ja koulutuksesta. Olemme museoesineitä, eli liian vanhoja leikkikavereiksi. Näin sanoo kyltti. Vaan hieman tämä sotii minun omaa filosofiaa vastaan, kun mä olen sitä mieltä, että koskaan ei ole liian vanha leikkimään. Mitä mieltä sä tästä hommasta oot? Leikkisyys. Voihan se olla vaan ihmisen luonteen piirre. En mä tiedä. Mutta siihen on lupa ja pitää olla uskallus leikkiä. Jaha, jälleen nimetön luukku. Ja päästään johtaja Fagerholmin harjoitteeseen. Mieti, miten itse olet kokenut elvyttää yhteyttä lemmikkiin, maatalouseläimeen tai villieläimeen, jos olet seurassa ja muistosi. Ihan spontaani muisto villistä luonnosta viime kesältä. Muurahainen, kekomuurahainen oli pudonnut sellaiseen järveen tai metsälampeen. Siellä se hädissään räpiköi. Annoin sille puun lehden, mihinkä se kiipesi, ja pelastin sen sinne rannalle. Ehkä meillä jonkunlainen yhteys oli siinäkin. Luonnon jälkiä kun tässä katsoo, niin tässä on viettänyt selvästi joku eläinyötä. Vaan kyllä se yhteys ehkä toisiin ihmisiin on se syvempi. Esimerkiksi niitä, että just tietää mitä toinen on sanomassa. Toinen ei ehdi edes lausetta aloittaa, kun sä tiedät hyvästä ystävästä, mitä se aikoo sanoa. Tai mitä se aikoo seuraavaksi kommentoida, kirjoittaa, jotain muuta. Pidetään sitä yhteyttä toisiimme. Aika paljon on puhuttu jäänmurtajista ja arktisesta ulottuvuudesta. Noin Suomen jäänmurtajat mun tietääkseni, ne ei ole kovin työllistettyjä ollut viime vuosina, moneen vuoteen, muuta kuin aivan satunnaisesti. Vaan enpä muista uutista nähneeni, että tänäkään vuonna jäänmurtaja se ja se olisi kovin suuressa liikkeessä ollut, tai ainakaan uutisoitu. Onkohan ne olleet liikkeessä vai ei, ja tarvitaanko niitä?
En tiedä. Voisi ajatella, että ainakin Perämerellä niitä tarvitaan ja ehkä se on sitten vähän keväämällä ahtojään aikaan, kun se varsinainen urakka alkaa. Pitää seurailla tilannetta vai onko mä ollut vain uutispimenossa, onhan sekin mahdollista. Ja niin taas päästään seuraavalle luukulle. Nyt me tiedetään jo, että täältä löytyy luukku. Ja täältä löytyy johtaja Fagerholmin harjoite. Katso ympärillesi, lähelle ja pitkälle. Voit myös keskittää katseesi yhteen kohtaan ja samalla pyöritellä päätäsi, jolloin sekä niska että silmät vetreytyvät. Tai ehkä haluaisit ihailla maailmaa selin makuulta. Niinhän se on tehtävä. Nyt mä haluan. Jatketaan matkaa. Ja sitten saavutaan Pitkospuille. Näin talvella. Täällähän on ihan sama oikeastaan, missä kohtaa kävelee. Tarkoitus toki kävellä polkuja pitkin. Mutta tarkoitin, että pitkospuita ei välttämättä talvella olisi tarve olla. Kesällä tässä on märkää. Sen verran on varmaan ravinto vähissä, että täältä löytyy tosi paljon tämmöisiä kuopsittuja kohtia, missä joku eläin on kaivanut. Ja ihan en ole ekspertti tässä, mutta saattaisi olla peuran jälkiä. Ainakin ne maata käyvät kaivamassa toisinaan. Siinä on nyt vähän kuin silmät ja nenä, niin kuin nallella. Mutta avataan luukku. Ja Kotkan siipilehto kertoo yhteistyövoimasta. Koe Kotkan siipien viidakkomainen tunnelma. Hengitä sisään vihreyttä. Ja aina ulos hengittäessäsi rentoudu. Anna itsesi lumoutua. Nähtävyyspaikka Hiidenkirnu, mutta ennen sitä kyllä johtaja Fagerholmin luukku. Hiidenkirnu synnytti veden voima. Jos on lämmintä, tepastele kalliolla avojaloin. Jalkapohjien saama hieronta on nautinnollista. Ja sitten jatketaan Hiidenkirnulta tuohon meren jäälle. Jää on oikein kantavaa tämmöisen pakkaskausien jälkeen. Ja siinä oli tämänkertainen Vartiosaaren lenkki. Ei muuta kuin katsotaan seuraava video. Moi moi!